Parhain lapsuusmuistoni on siltä kesältä, kun olin päiväkoti-ikäinen. Muistan okin väkertäneen jotain pihakeinin luona ja kuinka minä olin rientänyt sisältä pihalle auttamaan häntä. Ojentelin ruuveja ja moottoreita tarpeen mukaan. Kuopiossa Maaninnalle on noin 40 kilometriä. Osasin kulkea tuon matkan jo alle 4,5-vuotiaana, vaikka silmät kiinni yksin. Tiesin, että kun näen pienen pilkahduksen Maaninkajärveä tietyn matkan jälkeen, on minun ryhdyttävä tarkkailemaan latoja. Kun näen harmaa ovisen punaisen ladon, on painettava stop-merkkiä. Sitä minä en enää muista, mitä ukki oli rakentamassa. Saati sitä, tapahtuiko tämä tilanne ennen lounasta vai päiväunien jälkeen.